Tosiaan mun nimeni on Jarkko Lindqvist ja mä oon täällä nuorisopastorina tässä seurakunnassa. Tänään puhutaan kolmannesta tiestä, third way, kolmannesta kulttuurista, third culture. Oikeastaan tämä kolmas kulttuuri on se mun otsikkoni. Joskus mä mietin, että mihin mä kuulun. Kuuluuko mä liberaalien vai konservatiivien kelkkaan? Mä tunnen usein mun omaksi seurakseni sellaiset ihmiset, jotka ei usko samoihin asioihin kuin mä esimerkiksi hengellisissä jutuissa, mutta muuten mä koen tosi paljon yhteyttä heidän kanssa. Tai toisaalta mä joskus saan sellaisia leimoja, koska mä oon uskova, jotka tuntuu tosi oudolta. Eli joku saattaa, joka pitää kristittyjä jotenkin outoina, mä en löydä ehkä itseäni niistä samoista nimityksistä. On olemassa sellainen termi kuin third culture kid. Se kuvaa sellaista nuorta, joka on syntynyt esim. Jossain Suomessa ulkomaalaisille tai Suomessa suomalaisille vanhemmille, mutta viettänyt suuren osan elämästään jossain toisessa kulttuurissa, toisessa maassa. Nyt tämä henkilö, kun hän on kasvanut aikuiseksi tai nuoreksi, niin hän ei koe kuuluvansa siihen maahan, josta hänen vanhempansa ovat kotoisin, ja minkä passi hänellä on, mutta toisaalta hän ei myöskään ehkä koe kuuluvansa siihen uuteen kulttuuriin, siihen uuteen maahan, jossa on viettänyt nuoruutensa ja joka keskellä on oppinut elämää. Eli on siis muodostunut tänne kolmas kulttuuri. Ei ole se vanhempien kulttuuri, mutta toisaalta se ei ole ihan se kulttuuri, missä hän on kasvanutkaan, mikä hänen ympärillään on ollut. Ja hän on kasvanut kahden kulttuurin välimaastossa. Tämmöinen tyyppi on niin kuin third culture kid, eli kolmannen kulttuurin henkilö, kolmannen kulttuurin nuori. Ehkä sä et samalla tavalla kuin mäkin koen, niin et löydä paikkaa liberaalien piiristä, jotka ei kunnioita Raamattua Jumalan sanana. Toisaalta ehkä sä et myöskään löydä paikkaa konservatiivien piiristä aina, jotka ei ollenkaan mukaudu nykyajan kotkotuksien mukaan, mutta samalla ne on tosi vieraantuneita siitä maailmasta, missä heidän täytyisi rakastaa, minkä ihmisiä heidän täytyisi rakastaa. Ehkä sä et löydä paikkaa kummastakaan, mutta ehkä sä olet tämmöinen kolmannen kulttuurin tyyppi. Se Jeesus, ketä mä oon oppinut tunteen ja ketä mä tahdon seurata, musta tuntuu, että se Jeesuskaan ei mahdu semmoisiin lokeroihin, mitä voi olla esimerkiksi liberaali tai konservatiivi tai jotain muuta lokeroita. Jeesus ei mahdu lokeroihin, vaan hän on aina jotenkin yllättävä. Ehkä sulle ja mulle on varattu kolmas tie, kolmas kulttuuri ja jotain siitä mä tänään maalailen. Jeesus ei mahdu kategorioihin. Ja mä uskon, että kolmas kulttuuri on jotain sellaista, joka ylittää puolueet. Jeesuksen aikana oli tämmöisiä poliittisia voimakkaita vaikuttajia, jotka koitti saada Jeesuksen usein ansaan. Ja niitä ei kiinnostanut ehkä totuus, vaan oman asiansa ajaminen. Tämmöisillä fariseuksilla, jotka oli näitä tyyppejä, niin niillä oli riitaa Jeesuksen kanssa. Jeesus oli yhdessä kohdassa Johanneksen evankeliumia viitannut itseensä elävänä vetenä, jonka ääreen Jumala kutsuu omaa kansaansa. Osa ihmisistä oli innostunut tästä, mitä Jeesus oli sanonut, ja ajatteli, että hei, tämä on joku Messias tai tämä on profeetta. Tässä on ehkä se elävä vesi, josta Jumala puhuu vanhassa testamentissa Raamatussa. Mutta sitten oli ihmisiä, fariseukset, jotka suuttu tästä, että Jeesus oli näin tehnyt. Jeesus tuli heidän asiantuntemusalueelleen. Jeesus oli uhka. Jeesus koitettiin asettaa ansaan fariseuksien osalta. Ne teki sellaisen ansan Johanneksen evankeliumin 8. luvussa, jossa Jeesus vastasi miten vaan, niin hän oli tavallaan kiikissä. Jos hän vastasi Mooseksen lain mukaan, eli jos hän kuului Mooses-kategoriaan, niin nämä tyypit tiesi, että Jeesus joutuu satimeen, roomalaiset sotilaat siinä ympärillä vangitsee luultavasti hänet. Mutta jos hän ei vastaisi Mooseksen lain mukaan, hän olisi pelkuri, ja ne uskonnolliset ihmiset, jotka olivat lähteneet Jeesusta seuraan, niin ne ei enää olisi innostuneita Jeesuksesta. Oli ihmisiä, jotka halusivat asettaa Jeesuksen satimeen. Ja mä uskon, että me nykyään ihmiset joudutaan tosi usein samanlaiseen tilanteeseen, jos me kerrotaan asioista, mihinkä me uskotaan. Toisaalta voi käydä niin, että esimerkiksi jos me sanotaan, että
avioliitto kuuluu vain miehille ja naisille, eikä esimerkiksi homopareille, niin ne ihmiset, jotka ei tunnusta Raamattua Jumalan sanaksi, niin ne vetää herneen nenäänsä. Ja toisaalta, jos me aletaan pyörtämään Raamatun kirjoituksia, niin siitäkin tulee tietenkin ongelmaa, koska sitten taas kristityt ihmiset tajuaa, että nuo henkilöt on ehkä nyt jotenkin vähän pihalla. Valitaanko me Rooma vai Mooses meidän elämän asioissa? Esimerkiksi näissä kysymyksissä, ollaanko me liberaaleja vai konservatiiveja? Tällaiseen kysymykseen eteen Jeesus oli joutunut. Ja mä koen, että me kristittyineen, mä itse en koe sopivani mihinkään tällaiseen lokeroon. Ja mä uskon, että moni meistä kokee itsensä samanlaiseksi. Tällainen tapaus oli, että Jeesuksen eteen raahattiin, fariseukset raahas aviorikoksesta kiinni jääneen naisen. Mooseksen lain mukaan avioliitto oli ainoa paikka seksuaalisuuden harjoittamiselle. Ja nyt tiedettiin, että Jeesus on joutumassa luultavasti ansaan. Jos Jeesus olisi armollinen, hän rikkoisi Jumalan sanaa vastaan. Jos hän toimisi juutalaisen lain mukaan siis. Mutta toisaalta sitten hän joutuisi niin kuin poliittisiin ongelmiin. Ja Jeesus oli joutumassa satimeen. Hän ei voinut tavallaan vastata mitään, koska ne ihmiset eivät toisaalta edes halunnut tietää totuutta. Mutta mitä Jeesus tekee? Ja mä uskon, että Jeesus on meidän esimerkki ehkä myös meidän erilaisiin tilanteisiin. Fariseukset sanoi näin. Opettaja, tämä nainen on tavattu itse teosta, aviorikosta tekemästä. Ja Mooses on laissa antanut meille käskyn, että tuommoista on kivitettävä. Mitä siihen sanot? Mutta sen he sanoivat kiusaten häntä, päästäkseen häntä syyttämään. Silloin Jeesus kumartui alas ja kirjoitti sormellaan maahan. Mutta kun he yhä edelleen kysyivät häneltä, ojensi hän itsensä ja sanoi heille, joka teistä on synnitön, se heittäkö häntä ensimmäisellä kivellä. Ja taas hän kumartui alas ja kirjoitti maahan. Kun he tämän kuulivat ja heidän omatuntonsa todisti heidät syyllisiksi, menivät he pois toinen toisensa perästä. Vanhimmista alkaen viimeiseen asti ja siihen jäi ainoastaan Jeesus sekä nainen, joka seisoi hänen edessään. Ja kun Jeesus ojensi itsensä, eikä nähnyt ketään muuta kuin naisen, sanoi hän hänelle, nainen, missä ne ovat, sinun syyttäjäsi? Eikö kukaan ole sinua tuominnut? Hän vastasi, Herra, ei kukaan. Niin Jeesus sanoi hänelle, en minäkään sinua tuomitse, mene, äläkä tästä edes syntiä tee. Eli Jeesuksessa tämä syntinen nainen kohtasi armollisen katseen. Jeesus ei mennyt mihinkään lokeroon. Jeesus oli ehkä ensimmäinen mies, joka oli ikinä katsonut tätä naista, ei ainoastaan himoiten, tai ei ainoastaan, että tämä nainen olisi hänen niin kuin pelien tämmöinen pelinappula. Jeesus katsoi siihen ihmiseen. Fariseukset eivät saaneet Jeesusta lokeroon tässä. Jeesus oli jotain muuta. Hänestä heijastui rakkautta, jotain jumalallista, jotain, mikä ei mahdu ihmisten karsinoihin. Jeesus ei valinnut Moosesta eikä Roomaa, vaan kolmannen tien. Ja mä uskon, että joku tämmöinen kolmas tie, ehkä jotenkin tämän esimerkin mukaisesti, meidät on tosi monessa tilanteessa kutsuttu valitseen. Ja mä sanon nopeasti, mitä tämä voisi olla tämä kolmas tie, mistä Jeesus meille on esimerkki. Minkälainen tämä Jeesuksen kolmas tie? Ensinnäkin mä uskon, että kolmas kulttuuri on sellainen, joka kuuntelee yksilöä. Koska se, miten Jeesus vastasi, ohjasi myöhemmin Jeesuksen itse ongelmiin tässä. Eli Jeesuksesta tuli nyt näiden pariseusten tavallaan huomion keskipiste. Hän joutui maalitauluksi. Tästä lähtien Jeesuksen perässä oltiin vielä pahemmin kuin sitä ennen. Toisaalta Jeesus tuli tässä näyttää sen, että mä oon valmis kärsiin sun puolestasi, sinä syntinen nainen. Ja Jeesus tuli tästä lähtien, tai tuli osoittamaan, että tästä alkaa uusi aika. Tästä lähtien lakia luetaan Jeesuksen läpi. Jeesus kuoli ihmisten, tuli kuoleen ihmisten puolesta. Jeesukselle ihminen oli aina kaikista tärkein. Ei kylmä lain lukeminen, vaan ihminen. Koska Jeesus oli se elävä vesi, ja mihinkä hän oli viitannutkin, just vähän edellisessä luvussa. Elämä ei siis mahdu kaavoihin. Jeesus ei laittaa ihmisiä kaavoihin. Hän halusi kohdata sen yksilön. Ja mä uskon, että kolmannessa kulttuurissa vastaukset kysymyksiin, niin ne mietitään tällai Jeesus, sillä tavalla, miten Jeesus teki. Eli katsotaan sydämeen, katsotaan ihmiseen ja annetaan Jumalan avulla, niin tilannekohtaisesti mietitään, mitä vastaus milloinkin olisi. Evankelioinnissa vaikka se vanhempi tapa voisi olla semmoinen, että me mennään yliopistolle
Ja me pidetään siellä sellainen tilaisuus, missä me ammutaan kovilla darwinisteja ja me osoitetaan darwinisteille, että olette näin väärässä ja annetaan faktoja pöytään ja me perustellaan sillä ihmisille, että nyt näin väärästä olette ollut, hei tulkaa nyt uskoon, kun me heitettiin näin hyvät faktat teille pöytään. Mutta mä uskon, että se kolmas kulttuuri voisi olla se Jeesuksen tiekin, ehkä voisi olla jotain tällaista, että me mennäänkin sinne vaikka yliopistolle ja etsitään ei ainoastaan asioita, mikä erottaa meitä ei-uskovista ihmistä, vaan niitä, jotka yhdistää meitä heihin. Ehkä me haetaan asioita, vaikka ruvetaan yhdessä kirjoittamaan vetoomuksia vaikka poliittisten vankien vapauttamiseksi jossain maassa. Tai ruvetaan tekemään hyvää yhdessä sellaisten kanssa, jotka ei ole kristittyjä, ei ehkä tunne ketään muuta kristittyä kuin mahdollisesti sinut sen jälkeen. Lähdetäänkin hakemaan yhteyttä. Lähdetään tekemään projekteja yhdessä ja annetaan ihmisten oppia tunteen, minkälaisia on Jeesuksen seuraajat ihan oikeasti. Ja mennään suhteet edellä tässä mielessä. Ja sehän tarkoittaa myöskin sitä, että silloin ihmiset tulee ehkä löytää Jeesuksen sen kautta, että he ovat tutustuneet suhun. Mutta tämä kolmas kulttuuri on vielä, kolmanneksi sanon, se on samaa, mitä Jeesus kutsui tässä, mihin Jeesus kutsui tämän naisen tässä tarinassa, minkä mä Raamatusta luin. Jeesus kutsuu elävään tarinaan. Johonkin liikkeeseen. Eli pointti ei olekaan se, missä me nytten ollaan, vaan se, että meidän suunta on oikea. Ja Jeesus kutsuu muuttumaan hänen kaltaisekseen. Jeesus sanoi, en minäkään sinua tuomitse, mene, älkä tästä edes enää syntiä tee. Jeesus ei siis tuominnut sitä naista. Oho, eikö Jeesus ollutkaan kunnon konservatiivi, kun hän ei tuominnut? Mutta toisaalta Jeesus ei myöskään jätä häntä siihen epäterveeseen elämäntyyliin, eli syntiin. Vaan hän tasapainoilee näiden kahden välillä, eli Jeesus ei ole myöskään liberaali. Jeesus toi täyden armon sille naiselle, hän oli kiinnostunut siitä ihmisestä itsestään, mutta hän kutsui muutokseen. Hän kutsui, lähde seuraa mua, niin sä tuut muuttuu. Ei sillä väliä, mitä on takana, lähdetään tästä muutokseen. Ja mä uskon, että Jeesus kutsuu aina matkalle muuttumaan. Tärkeintä on suunta, ei se missä sä oot nyt, vaikka kuinka sekaista sun elämä olisi nyt, jos sä nyt on lähtenyt seuraamaan Jeesusta, niin se suunta on oikea. Vaikka sä olisit kuinka kaukana. Jeesukselle ihmiset on uniikkeja, niin kuin tämä syntinen nainen oli uniikki. Ja mä uskon, että tässä kolmannessa kulttuurissa me ruvetaan tajuamaan, että tilanteet on uniikkeja. Siksi ei suostuta mihinkään karsinoihin, ei odota niitä leimoja päähämme, vaan ollaan Jeesus-ihmisiä, Jeesuksen seuraajia, kelle ihmiset on tärkeimpiä, jotka kutsuu tarinaan muutokseen ja kutsuu seuraamaan Jeesusta, joka muuttaa meitä hänen kaltaisekseen. Eli hyppää mukaan Jeesuksen seuraamiseen ja kato, mihin tulet päätyyn. Pääasi, että sä hyppäät siihen tarinaan. Sitä on kolmas kulttuuri.